Perään. Poliisi on tässä näin. Nouse ylös. Nouse ylös. Tässä on poliisi. Oot pikkusen. Joo. Nouse ylös. Hienoa. Pääsitkö pikkuhiljaa jaloille ja liikenteeseen? Asutko tässä lähellä? En mä tarvitse viinaa, kiitos. Onko sulla avaimet? Pystytkö näyttää mulle ne? Katsotaan, että pyörii rinnettä alaspäin. Mies on ihan selvästä päin. Yrittääkö juoksemalla karkuun? Kesäiltana kun partioitiin, niin mentiin tarkistamaan myös noita puistoja ja tuossa yhdessä keskustan puistossa sitten, mihin väkeä kokoontuu aina iltaisin, niin havaittiin nurmikolla makavan mies ja mentiin tarkistamaan hänen kuntoon, että onko kaikki hyvin kuin päihtyneenä on. Ja sitä sitten selviteltiin siinä ja asia ja hänen kuntoonsa ja kaikki oli niin kuin ok ja sitten katsottiin, että hänet joudutaan poistamaan sitä paikalta. Ja Avaimessa oot hukannut. Asutko yksin siellä? Hei, nohan näppärä jätkä, niin täältä hänen löytyy taskusta. poliisi voi jättää juopuneen puistoon nukkumaan, jos katsoo, että hänen kohdaltaan tilanne on ihan ok, eli ei ole hengen ja terveyden eikä omaisuuden vaarassa. Et me voidaan tehdä semmoinen tapauskohtainen harkinta. Mutta jos mietitään tuolla Helsingin ydinkeskustassa, rupeaa ilta pimenemään, ihmisellä on kuitenkin omaisuutta mukana. Jos me jätetään puistoon nukkumaan, niin on olemassa myöskin se mahdollisesti joutuu jonkinlaisen rikoksen kohteeksi. Hei, se on siinä. Hyvä teillekin. No niin. Katsotaan nyt vielä. Tuo ei kuulemma tää heitetään. Ei tästä tule muuten. Koska asuu lähellä, oli avaimet mukana. Ja kaikkein järkevin ratkaisu kyllä tällaisessa tapauksessa on, että henkilö toimitetaan kotiin. Ei ole meillä mitään syytä lähteä ihmistä putkaan ehdon tahdoin viemään. Jos mietitään Helsingin keskustaa ja kaupungilla päihtyneenä olevia, niin kyllä niitä aika paljon. Totta kai meidän päihtymyksen takia niin säilöötettyjen määrät on vähentynyt valtavasti, mutta kyllä nämä edelleen riittää, että vähemmälläkin pärjättäisiin suoraan sanoen. Mutta kesä on niin kuin siinä mielessä myöskin hyvää vuoden aikaa, että